No niin, siinä on emolevy minun tulevaan tietokoneeseen, ja teemme unboxingin. Gigabytein C690 Gaming X. Tämmöinen DDR5 emolevy tietenkin perustuu Intelin 690 piiriin, zeta. Gigabyte Gaming Motherboard LGA 1700, eli siihen menee nämä 12 sukupolven prosessorit suoraan kiinni. Ja taitaa mennä myös sitten noin seuraavan sukupolvenkin prosessorit sitten melkeinpä heittämällä. Joo, katsotaan pakettia. Mitä tämä on näyttämässä meille? Joo, tämä on vähän tämmöinen jännästi muotoiltu, koska nämä on väärinpäin nämä jutut. No niin, tässä kerrotaan, että mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. PCI 5.0, sieltä löytyy. Mä en itse asiassa tiedä, mitä tarkoittaa SMD-slot. SMD-slot, eikö se niin kuin ole ihan PCI-slotti? No, okei. Okay. Sieltä löytyy Advanced Thermal Design, eli siellä on näitä jäähdytysrautoja pitkin poikin, ja tässä mainostetaan sitä, että DDR5 on tällä XMP 3.0 profiililla niin jopa 50% nopeampi kuin DDR4, mutta sehän riippuu paljon siitä, minkälaista kampaa sä sinne laitat ja minkä nopeuksista. Tämä nyt on mitä on nämä puheet täällä. Se mikä on hienoa, niin täällä on jopa 4 M2 liitin paikkaa, eli me saadaan 4 NVMe-levyä tähän sisään suoraan. Aivan mahtava juttu, tämä on ensimmäinen lankku, missä mulla tällainen mahdollisuus tulee. Tuossa kerrotaan sitten, mitä löytyy C690 Gamingista. Siellä on nimenomaan Intelin chipsetti C690, sitten kerrotaan. Tämä on vähän jännä, että tässä on laittu tälle, että graphics interface on 1x PCIe 5.0 niin 16 nopeuksina. Sitten täällä kerrotaan, että missäs mä näin, expansion slotsi 2x PCIe 3.0 nelinopeuksisena. Mä en, niin kuin, siis mitä tämä tarkoittaa, miksi on merkattu tällä tavoin. Mut no, ei se mitään. Niin, itse asiassa joo, koska tuossahan on 2. Katsotaas niitä, mä en ole ihan varma nyt tosta, mut joo. 100 paikkoja, tästä siis löytyy 603 ja sitten 4M2. Joo. 100 raidetuki, ihan Lani, 2.5 giga. Mä en taju, mikä toi on, miksei se ole 10 suoraan, mikä ihmeen välimalli toi on. Mutta joo, sitten löytyy USBtä vaikka kuinka paljon. Täältä löytyy muuten yksi USB-Ckin, mikä on ihan kiva juttu. Vai löytyykö niitä jopa 2? Onkohan se toinen headeri vaan sitten kuitenkin. No sekin selvii sitten, kun tämä avataan audion ALC 1.2.0 piirillä ja form factori on ATX. Täällä on siis myöskin sitten DisplayPortti ja HDMI-portit sitten tuolle näytölle, että jos haluaa käyttää sitä prosessorin omaa IGP-näytönohjainta, niin sehän sitten tällä emolevyllä justi onnistuu. Että jos sä sellaisen prosessorin hankit, niin se on sitten oltava tällainen emolevy, jossa nuo sit löytyy nuo portit. Muutenhan siitä ei ole juurikaan mitään hyötyä. No, ei kai. Pistetään paketti auki vai mitä muuta haluatte, että teen. Reunoilla ei kerrota yhtään mitään. Oikeastaan tämä on vain paketti. Mutta meitä kiinnostaa erityisesti tuo, että mitä täältä löytyy sisältä. No niin. Sitten vain pakettia auki. Minua jännittää todella paljon, että mitäs kaikkea hauskaa ne ovat tänne meille mukaan keksineet. Täältä sitä löytyy. Joo. No itse asiassa täällä ei juurikaan näytä, että täällä olisi mitään muuta kuin tuo emolevy. Että siihenkö tämä nyt sitten jää, mutta kyllä tämä emolevy on kyllä kauniin näköinen. Odottakaa, kun mä sen täältä kaivan. Pitäis mun tehdä tälle jotain erityistä? Onko tässä niin kuin oma pahvila? Onhan täällä tavaroita, joo. Emolevy on siis tässä. Otetaan se nyt sivuun hetkeksi aikaa. Ja täältä sitten löytyy, niin kuin näkyy, niin siinä on
Okei, installation kuine. Tuota voidaan muuten tarvita. Mutta ehkä ei niin paljon kuin tätä, koska tässä on se usen manuaali, se on vielä ihan oikeasti printattuna täällä. Ja nyt varsinkin kun mulla on tämä uuden sukupolven Inteli tässä ja kaikkea muutakin, DDR5 ynnä muuta, niin kyllä mä varmaan tämän plärään aika tarkkaan läpi. Emolevyjen nämä userkuidet on yleensä sellaisia, mitkä on ihan mielenkiintoista luettavaa. Sä opit niistä ihan kivoja juttuja. Sitten meille löytyy, mikäs tämä on? Meillä on joku kaapeli tässä on. Ai, tämä on SATA-kaapeleita. Tässä on kaksi kappaletta SATA-kaapeleita. No se on ihan kiva, että niitäkin löytyy. Ja sitten on no niin jokainen M2-liitin, niin kun niissä on se maailman hienoin keksintö, että ne ruuvataan kiinni ne NVMe-levyt, niin jokaiselle nyt löytyy täältä sitten ruuvi omasta pikkupussistaan. Jokaiseen liittyy. Joo, eihän niitä nyt kannata yhteen pussiin laittaa. No ei missään nimessä. Ja siinä sitten oli paketin sisältö sellaisenaan. Mahtavaa, ei sen tarvi sen kummosempi olla. Mä vähän odotin, että olisivat vielä jotain laittaneet. Jotain kivaa, mitä niihin headereihin voisi tunkea, mutta no, ei kai sitten. Sitten meillä on tämä emolevy täällä. Mä otan sen nyt, no enkä ota, koska se pitää laittaa tähän. Sitten meillä on tämä emolevy tässä. Ja mitenkäs tämä nyt on oikein on laitettu tänne, kun ei tämä taho oikein täältä lähtee. No lähtee se. Nonni. On tämmöinen kovapintainen antistaattinen pussi, mikä mä en ole oikein näistäkin tykännyt. Mä tykkään niistä semmoista pehmeämmistä, mutta niitä ei varmaan hirveästi enää käytetä. Joo. Okei, ei täällä sitten sen enempää. Katsotaan, minkälainen tää täältä takaa. Tää on ihan tyylikkään näköinen. Hyvän näköistä työtä ovat saaneet kyllä aikaiseksi. Me nähdään se paremmin, kun me otetaan se tuosta pussista pois. Näin. Kun näkyy, niin laadukasta on. Gigabaitin laatua. Se on aina ollut laadukas laite. Joo, todellakin. On se kyllä hyvän näköinen täältä takalta, mutta nyt meitä tietenkin kiinnostaa kaikkia nähdä, mitä tämä näyttää tästä edestä. Ja kyllähän se nyt näyttää. Tämä on melkoinen möhkälä. Tässä kaikenlaista hauskaa on. Kaikki on jemmattu näiden rautojen alle. Sieltä löytyy sitten NVMe-liittimiä, eli M2-liittimiä löytyy tämän raudan alta. Ja tässäkin on vielä oma jäähdytyn ripa sitten yhdelle M2:lle. Tämä on aivan mahtava juttu, että näitä ripoja nyt hyödynnetään, tai noita jäähdytin ripoja hyödynnetään. Sitten onko tämä nyt sitten se, mikä tuossa mainittiin, oliko SMD, niin tässä on tämmöinen rautaosa tässä tukemassa näytönohjaimelle menevää slottia. Eli siinä on ilmeisesti just tämmöinen tuki noille vähän painavimmille näytönohjaimille. Mä en tiedä tarkkaan, että onko se just se idea siinä, mutta siinä on tommonen pelti tai metalli tai jotain alumiinia siinä on tuettuna että estääkö se sitten jotain sähköongelmia sun muita voi olla. Joo, täällä nyt näkyy sitten, tuossa on tietenkin slotti, anteeksi, no mikä tuo on? Prosessorin paikka. Sitten on DDR5, slotteja siinä 4 kappaletta. Ja tässä on tosiaan joo, siis onhan niin, niinhän se oli. 2 kappaletta löytyy tavallista PCIe4. Nämä on itse asiassa, tässä lukee PCIe-X4, 1, PCIe-X4-2. Ja sitten täällä on PCIe-16 ja sitten ne loput onkin sitten noille NVMEille tarkoitettuja. Ja tuossa näkyy sitten, miltä tämä nyt näyttää sitten noilta liitin osiltaan. Eli sieltä löytyy USB-C. Se on muuten 3.2 nopeudelta, eli ei pitäisi nyt olla sitten hidas ainakaan sen osan. Tulee nopeasti kamerastakin data sitten koneelle, ja siinä on USB, tavallisia USB, eli onko noin nyt USB-A-slotteja tai liittimiä, portteja. Ne on kaikki USB 3.2,
Ja sitten on toi älytön 2.5. Sitten täällä BIOS-päivitys löytyy tästä ensimmäisestä. Mä en tiedä, miten hyvin tämä näkyy, koska täällä on kuuma ja näyttö meni kiinni. Mutta BIOSin voi päivittää ilman prosessoria tästä USB-liittimestä tai portista. Tuo on HDMI-DP ja sitten täällä on isolla ja tavallisia USB, onko nämä sitten kakkosta, niin niitä on tuossa 4 kappaletta. Aika hienoa. Joo, niihin sitten saa noin perus webbikamerat sun muut laitettua siihen. Tämä on kyllä aivan mahtavan näköinen. Saanko mä mun nykyisen virtalähteen tähän näin, niin se on niin ja niin. Kyllä mä tainan saada sen, kyllä se tuohon menee. Missäs ne on ne sataset tuossa toisella puolella, tutkitaan sitä. Tuossa on tietenkin CMOS-batteri löytyy ihan tavallisena. Ja on muuten vankkaa tekoa, ei niinku ole vääntymässä ihan heti. Että siinä mielessä on ihan jees. Siinä on ne sataset, siinä on 6 kappaletta 100 portteja ja 103 se on, kyllä. Ja sitten täällä on paljon erilaisia headereita, mitäs ne siinä kaikkeen löytyy. Tuossa on noin tuohon koteloon menevät liitin osat löytyy tuosta. Ja harmi, että sille ei tullut semmoista muovista koteloitia, että mihin ne saa niinku ensiksi laitettua ja sitten vasta tökkää tuohon kiinni, mutta no, kyllä me varmaan selvitään näinkin. Siellä on slotteja, siinä on fan-slotti ja sys-fan-slotti, eikö slotti, kun nyt toi slotti tulee koko ajan, mutta siis headereita. Joo, eli ja sitten täällä löytyy myös headereita. Siinä on myös joku LED-headeri löytyy siitä myös. CPU-fanit löytyy tuolta, optiofanit. Kaikki löytyy, joo. Ja paljon on ledeille luvattu myöskin, että jos jotain sellaisia haluaa koneessaan käyttää, niin tämä emolevy sitten tarjoaa niihin suoraan liittimet. Te ei tarvitse minkään USB-viritelmän kautta sit niitä käytellä. Tähän varmaan menee joku tietty LED-järjestelmä, mitä Gigabyte tukee sitten. Mä en siitä tiedä tarkemmin, kun en mä semmoisesta välitä. Sitten on audio, juu, ja USB:tä löytyy. Täällä on muutama häderi USB:lle. Mä en ole ihan varma, mainitaanko tuossa itse asiassa USB 2, USB 1, mutta siinä ei kerrota, että mitä nopeuksia siinä on. No, enkä lähde tässä arvailemaankaan. Sitten on ilmeisesti resettipainike tuossa. Ja joo, kyllä tämä nyt ihan emolevyltä näyttää, ihan luotettavalta näyttää. Joo, ja tässä kohtaa kamerasta loppui yksinkertaisesti mehut. Siellä huoneessa oli, kun mä tein ton videon, niin oli aika kuuma. Mutta mä olin tohon lopettelemassakin, että erittäin laadukas emolevy noin rakenteellisesti. Olen tyytyväinen toistaiseksi, mutta kerrotaan näistä jälkitunnelmista myöhemmin sitten lisää.